No niin, ja morjesta taas kaikille, se on Kuutykkeli täällä. Elikkä tosiaan Game Dev Tykoni altas täällä pelailemassa. Viimeksi me edistettiin tässä pelissä aika paljon. Meillä on tuo 700 tonnia rahaa vielä. Tässä me tehtiinkään viimeksi. Sitten Kuutios, joka vissiin ei ollut niin ihme, mutta Valkin Ukkeli ja Super Ukkeli 3 oli oikeita menestyspelejä. Uutio The Future 3 ei vissi enää toiminut niin hyvin. Mutta mitäs meillä olisi researchattavana? Racing. Joo, racing ja Elikkä me pystytään tekemään kilpa-autopelejä nytte. Toimii kyllä hyvin toi Uutio The Future 3 nytte ihan. No nyt meillä on racingi. Katsotaas vielä. Joo, toikin on tehnyt 150 tonnia voittoa. Oli toi kuitenkin Future 3 ihan hyvä. Joo. Nyt on tulossa ensimmäinen konsoli, jossa on CD-asema. Oi tätä nykyteknologiaa, kun se edistyy näin paljon. Noniin, skippaan. Päätäisikö me tekemään sitten tästä meidän ensimmäinen autopeli? Genre, action... Olisiko se joku tämän rento? Voit olla periaatteessa casual. Onko se... kyllä se periaatteessa toimintaakin toi ajaminen, mutta jos sittenkin se on se rennon ajopeli. Pitäisikö se olla simula? Ei se mun mielestä. Mä koitan casualia. Pitäisikö nyt koittaa jotain muuta konsolia? Mitäs meillä nyt on täällä? Joku Vena Oasis. Master V. Pitäisikö koittaa vaikka Master V:tä tästä? Vaan rahaa maksaa nää. Uutio X, everyone jo. Ei, mitä me ei laittu nimeä. Mikä se olisi hyvä ajopelin nimi? Need. For. Uutio. Oisko? Joo. Joo. No itse asiassa tässä ei tarinaa silleen tarvita. Nää pitää molemmat olla aika korkealla. Ajopeleissä nyt ei niissä mitään tarinaa silleen yleensä. Okei, kuten The Future on poissa kaupasta. Hyvin tuotti. Level tuossa... jotenkin... näin. Tessi lähtee kohta kaupoista kanssa. Hyvät. Grafiikat pitää olla hyvät. Näin. Niin, designi ainakin tulee aika paljon. Mit? Yes. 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 Katsotaan, lähteekö tää peli menestymään. No joo. Release. New Resorts. Okei. Saadaan... Tää on 3D-grafiikat, mistä se tekee, oi ui. Aatelkaa, 3D-grafiikat. Need for Kuution, no niin. Oh, kymppi! Oisko nyttä? Kympin peli. Yes, kymppi, yes.
Yes. Kymppi, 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 ysi. Nyt on muuten hyvä peli. Vähän lähti hyvin. Joo, Tessi lähti kaupasta. Ei kinosta. Joo, mä irkkuin. Okei, nyt mä oon menestetty niin paljon, että pystäis vuokraa meille vissi joku parempi toimisto. Ettei meidän tarvitsisi täällä meidän autotallista tota tehdä. Pitäskö meidän? Se vissiin maksaa enemmän. Sinne vois palkata muita työntekijöitä. Onks sit, no... Ei meillä periaatteessa ole kiirettä tuolla. Pystytäänkö me jostain... Joo, en mä tiedä mistä me pystytään tekemään. Kai meille tulee joskus myöhemmin vielä toi ilmoitus. Joo, toimii hyvin kyllä. Joo, sitäkin on tehnyt myyntiennätyksen. Tai noin, mitäs meillä... Surgery, me voitais tehdä Surgery Simulatorin nyt. Tää on Character Progression. Tollonen on saatu. Day Night Cycle ja grafiikkoja. Grafiikkoisiin, ei sitä niin sanota. Grafiikkoihin, niin. On saatu tällaset. Miks tää 2D-grafiks? 3 maksaa 240 tonnia, kun 3D-grafiikat maksaa vaan 40 tonnia. Tekähän me toi tosta tota. Joo. Jees. Tääkin voidaan tehdä jatko-osa jossain vaiheessa. Nää on 3D-grafiikat käytettävissä. Periaatteessa me voitaisiin jossain vaiheessa tehdä toi kuutiojakso 2.0 ja laittaa siihen 3D-grafiikat valmiiksi tai jotain. Vois katsoa vielä jostain vois tehdään vaikka tosta, niinku tästä. Tehdään toi raportti. Tästä. En mä vittu. Joku huijas kuitenkin. Elikkä jos nyt saatais jotain lisää resortsattavaa. Mikä ois Day Night saa? Olis meillä oli 10 tota. Otanko joku toinen random tosta Peter dialogissa. Ja sitten tehdään joku peli taas tosta. Ja meillä on 2,6 milliä rahaa. Yes. Noniin. Tehdäänkö... Tehdään sit se asiassa... Kuutio X2.0. Laitaan siihen kaikki, mitä löytyy. Joo. Yes. No niin, ehkä sä nyt saa sen vähän nopeammekin. Nyt me ois taas tää... meillä ois nyt 2,4 milliä. Pitäskö mennä ton? Ei vielä. Jos tota ens osassa muutetaan siihen uuteen toimistoon. Ei me nyt periaatteessa tarvita sitäkään. Me ollaan... Tosta just saatiin aivan mahtava peli tosta myyntiin, mutta... Noni.
Nyt tehdään taas uusi peli. Tehtäisikö tota... Valkinukkeli tai superukkeli jatko-osa. Mikäs meillä on nyt? Tehdään Valkinukkeli kakkona. Oli se zombipeli. Tehdään semmonen. Zombie, action. Tää voisi olla vanhemmilla. Tää oli PC-peli. Joo. Ja tehdään kuutioksi 2.0. Saadaan siihen 3D-grafiikat. Valking... Hetkin, oliko se Valking ukkeli vai kuutio? Oli se ukkeli vissi. Jos tää laitetaan tollaan kakkonen, me ollaan aika paljon tota roomalaista kakkosta laitettu näissä. Valking ku... Mun pitää nyt tarkistaa. Miten mä voin unohtaa näitä pelien nimet niin nopeita? Oli se Valkinukke. En mä näe retu. Mitäs se nyt? Zombie, action, PC, 2.0. No niin. Kunnossa joo. Nyt tehdään meidän ensimmäinen 3D-grafiikkapeli. Tarina, otan nää kaikki. Meillä kuitenkin tätä rahaa on, niin ei me ihan vararikkoa jouduta, jos me vähän enemmän panostetaan rahallisesti tähän peliin. Joo. Elikkä... No, noin on aika hyvin. Näet tulee taas aika paljon. Hetkinen, mä en bugeja, ei! Ei! Mä en korjannu bugeja! Siinä on 5 bugia. Ei nyt me ollaan tehdä multiplayeria joku Dialogue Tree, mikäköhän se on. En tiedä. Mä tein pahan virheen tässä. Mä en odottanut, että noi bugit korjaantuu. Nonni, se näkyy sitten tässä. Paljonko se myy? Oi. Tää game history. Eikä se on vähän profittia, noo. Tässä muutas nyt resort saa. Tuolla toi surgery. Day Night Cycle vois olla ihan hyvä. Multiplayer jos kanssa. Otas toi tosta eka. Miksi mä unohdin nää bugit, että nää pitää odottaa? Jees, saatiinko me vielä sitä multiplayeria? Ei, okei. No, pitäisikö mä sitten vaan tehdä tästä vielä yksi peli? Olisiko superukkeli nelona vaikka se juttu? Joo, superukkeli. IP taitaa olla nelonen, joo. Eri vaan superheroes, action, PC. Kutioks 2.0, tehdään tästäkin 3D-peli. Vai... Toisaalta kun noin vanhat pelit on ollut 2D-tä, niin se sopisi ehkä siihen paremmin. Mutta noin.
Toi olisi vähän halvempikin jostain syystä. Tää vaan tolla. Mikä se 3Dkin tässä toimii hyvin. Kaikki vaan torinaa pikkasen. Joo, noin. Okei, toi 245 tonne ja toi Vokimukkeli 2. Vaikka siinä niitä bugeja nyt sitten oli. Jotenkin noin. Näitä aika paljon. Nyt korjataan ne bugit ja sitten painetaan sitä finish-nappia. Miten olisi? Noin! Tosta nyt rekordi. Level upia pariin, joo. Julkaistaan peli. Ah, taas lisää resurssattavaa. Stereo-äänet, oi. Teknologian kehitys on niin suuri, ei vielä uuteen toimistoon. Mennään ensi osassa sinne. Noniin. Ympissä kävi, tästä tulee ihan hyvä. Miten olis 7. Aha. Tää onkin sitten se meidän autopeli se kymppipelin jälkeen. Ota vähän mennä huono, mennään taas. 7665. No toivotaan, että se myy vähän se paremmin kuitenkin. Oho. No joo, kai se siitä vähän semmoinen. Katsotaan vielä, olisiko jotain resortsattavaa, vai olisi tuosta kohta lopetellakin. Stereo ääni, 40 RP, oho. Sehän onkin vaativa. Katsotaan, jos me otan täältä tää searcherin, niin tulisiko sinne joku muu hyvä. On... Joo, taas toi uusi konsoli. Siinä on taas toi CD-asema. Secrets, nyt me saadaan aina joku jatko-osa research-juttu. Sillä pystyis vissiin paremmin ehkä jotenkin tekemään noin niinku pelisarjoiksi näin, kun mäkin oon tehnyt jatkoa siellä näistä aika monesta. Sötseri, noin, tuliks tänne jotain muuta hyvää? Pairat. Voisi sitä ehkä jotain keksiä. No, mutta eiköhän me tässä kuitenkin aleta lopettelemaan. Noin. Elikkä tosiaan, saatiin se yksi tosi hyvä peli tällä kertaa. Me ollaan nyt vähän niinku miljonäärejä. Meillä on 2,7 milliä rahaa. Näin pari myöhempää peliä ei ollut niin hyviä, mutta eiköhän me ensi kerralla mennään siihen uuteen toimistoon ja koitetaan saada joku hyvä peli taas aikaan. Jos tykkäsit videosta, painakaa tykkää nappia ja muistakaa kommentoida mitä tulee mieleen ja niin edelleen. Ei tässä sen enempää sitten muuta. Mä oon Kutiokkeli ja se on morjas.